Pogostan kyläradio. Ilomantsissa vietetään tänään työn varjostuspäivää. Ja täällä rantakahvila Ilompisaarassa tapasin nyt Ikosen Sailan. Kerropa Saila, minkälainen aamupäivä sinulla on ollut? Niin. Mitä kaikkea sä oot tehnyt? Kerrotko sä äsken, että sä oot leiponut? Ei kun pulla pois, jos on kerran riipanin vielä. Ootko sä ollut tuossa myymälän puolella? Pöytiä pyykin. Niin. Mitä tämä sulle antaa, tämmöinen päivä? Ihan mukaan. Sä tykkäät ihmisten kanssa olla tekemisissä. Siellä mennät olla miten pitkään tänä päivänä täällä? Kahteen. Ja seitsemäksi tulit. No sulla on pitkä työpäivä. Niin seitsemästä kahteen. Kyllä. Mikä sinusta on kaikkein mukavinta ollut tänä päivänä? Etossossa. En. Olisiko se ollut sitten, kun niitä asiakkaita käypi? Niin. Ja sitten tämmöiset, varmaan tuon Tarjan kanssa olet leiponut. Niin, leiponutettiin. Niin. Ja leikkasin kuun. No niin. Ja tomuattiin. Mitäs kakkua, kun tuo äsken kytö tuossa? Niin se tarvitsetkö. Niin. En ole siis olla siivoamisessa mukana. En tiedä. Pöytiä pitää pyytää. No niin. Pöytiä on jo putsattu. Niin. Onpa täällä siistin näköistä. Mitä sinä odotat tämmöiseltä päivältä? Olisiko semmoinen, että tapaisi ihmisiä ja haluaisit se oppia uusia asioita? Eikö se olisi aika kiva? Niin. Käydäänkö me kysymässä tuolta Tarjalta, että mitä mieltä hän on ollut tästä päivästä? Lähdehän mukaan. No, mitäs mieltä se Tarja on ollut tämmöisestä päivästä? Sinä olet ollut tässä niin kuin tavallaan semmoisena työnohjaajana. Minä olen tykännyt tosi paljon, että tämä onkin piristysruiske. Ja Saila on ollut hirmu ahkera, vaikka hän vähättelee itseensä, mutta hän on tosi ahkera. Hän on tehnyt vaikka mitä täällä tänä aamuna. No kyllä minä tuossa jo äsken kyselin, niin siellä tuntuu, että siellä on leivottu ja on purkkua siivuttanut. Joo. Ja pyyhkinyt pöytiä. Kyllä, ja ulkopöydät on pessyt kahteeni kertaan taiettu ja lattioita on imuroitu ja me on tehty vaikka mitä. Mitä nyt kuuluu päivittää sen? Sittenhän siihen koristelit ne viinerit ja sämpylöihin tehtiin. Niin, juustot. Kyllä. Sämpylöitä täytettiin. Just. Koko päivä jotta. Ei ole paljon huilattu. Ei. Ei sitä jouva. Satteinen päivähän tuo sattuu, mutta onko miten asiakkaita ollut? On ollut. Normaali ujathan meillä käypi ja sitten Terkkarillahan käypi porukka. Ja kyllä meillä on tiskit alkaa tyhjät, että pitää ruveta uusi satsi meidän tekemään kohta. Että ei siellä ole varmaan kuin yksi sämpylä, vaikka niin paljon tehtiin. Niin. Ootko sinä aikaisemmin itse ollut tämmöisessä mukana? Minä en muista, olinko minä silloin mukana Sivan aikaan. Tässähän on jo 10 vuotta aikaa, niin silloin ainakin oli tämä päivä. Tähän on nimeltään työn varjostuspäivä. Kyllähän tämä on tosi ihanteellinen sillä tavalla sitten opetella uusiin töihin. Ja sitten just se, että minähän luulin, että täällä niin kuin seurataan vain vierestä, mutta Saila on ollut kyllä niin ahkera, että ei ole seurannut vierestä. Hän on tarttunut toimeen kyllä tosi ahkerasti. Ja Sailallahan on kokemusta. Hän on ollut monessa mukana. Niin, Murkinapirtillä ja oli tässä näin tuolla Armilla ja monessa paikassa, niin tuttu työkin on. Pitää kysyä vielä sinulta, Saila. Viimeinen kysymys. Mitä mieltä sinä olet ollut tästä päivästä? Mukava päivä. Niin. Aiotko osallistua jatkossakin tämmöisen? Vois olla. Niin. Tosi kiva. Niin. Oikein mukavaa työpäivää. Pogostan kyläradio.